tulen kotiin väsyneenä taksin ratista. Kissat mua vastassa jo kotiovella. No niin, terve, terve vaan. Joo, mä vähän kerron tästä nyt Härmäjätkän kanavasta tästä tosiaan 144 tilaajaa on nyt tällä hetkellä, ja kiitos kaikille tilaajille. Pikkuhiljaa kanava on noussut tässä ja päivittäin on muutamia tilaajia tullut tässä. Ja mukava homma, jos mun video kiinnostaa ihmisiä. Tää on ihan alussa vasta tää koko homma tässä. Että. Mutta voitais lähteä tästä liikkeelle. Lähdetään etusivusta liikkeelle. Täällä on tosiaan ensimmäisiä videoita, mitä mä tein tuossa, niin aurinkopaneeleista tuossa helmikuussa tuossa, ja tosiaan tässä on se talvinen keli on kyllä, mutta video ei se näytä näköjään sitä kokonaan nyt tässä, että sieltä aika hyvin on tullut jo nyt tässä ihan mukavasti kyllä nyt ihmisiä kiinnostanut, että mä oon 2 kuukautta sitten tehnyt tuossa käytännössä ensimmäisen paneelivideon helmikuussa, ja siellä on yli 4400 katselukertaa, ja tilaajiakin on tullut noin 30 tilaajaa tämän videon kautta, että se on tosi hieno homma, että ihmisiä tuntuu kiinnostavan nyt nämä aurinkopaneelit, ja mä ajattelin, että mä voisin tehdä tässä nyt niin kun tulo vuosi täyteen, niin tehdä semmoisen koosteen, koko vuoden koosteen nyt mitä se on tuottanut vuoden aikana, ihan näyttää täällä kaaviolla. Puhuva pää kertoo täällä sitten tarkemmin kaavioiden kanssa, että paljonko ne on tuottanut. Mutta ei mitään, käykää tätä katsomassa videota. Täällä on monenlaista video, viimeisin on lampaiden kanssa piha tuossa video tuossa, niin lampaiden elämää, ja katsomaan tästä suoraan eri videota, ja ne on helppo tästä nyt katsoa. Täällä on 36 videoa tässä, mä oon kuvannut tässä että täällä alakulmassa on tällainen äijänkuva, joka on täällä hattu päässä, niin se on meikäläinen siellä, niin sitä voi klikata, niin sitä pääsee tilaamaan tämän kanava. Monen muunkin kautta pystyy tilata kanavan, mutta siitä pystyy tilata kans kanava tuosta vesileimasta, jos haluaa. Täällä onko Härmäjätkä tilaa, niin tuosta painaa, ei maksa mitään tilaaminen. Ja sitten jos te tilaatte kanavan, niin silloin kannattaa kellokuvaketta painaa sinne, että laittaa tämä tilattu. Niin aina kun tulee uusi video, niin se näyttää heti uuden videon saman tien teille tilaajille. Nämä videot on täällä erittelynä. Täällä näkyy kaikki videot, niin kuin uusimmat on heti tässä näkyy, ja sitten täältä voi katsoa soittolistat näin, niin kuin mä äsken näytin tuossa, niin täällä on eritelty nämä hommat, että täällä on niin kuin puuhastelu ja sähkökoneita, sitten kaikki Härmäjätkän elämää kanavan videot, ja sitten on taksiveskun ajelu ja Härmäjätkän elämää, musahommaa, hevostelua, sitten tuo aurinkopaneelit ja varasähköjärjestelmä, se on niin kuin se kanssa, joka on niin kuin julkinen soittolista täällä. Niin, tuossa voi katsoa tosiaan eritellä, katsoa eri tyyliä näistä videoista, mitä haluaa katsoa. Että täällä on tosiaan mun kotisturiosta täältä musiikin tekoa ja kitaraesittelyä ja muuta. Ja täällä on sitten muutenkin mun omaa musiikkia, mitä mä oon julkaissut tuossa jo ennemmin. Ja keikaltakin jonkun verran keikkavideoita siellä. Tämä kanava on nyt tässä pikkuhiljaa kasvanut, että alun perin täällä oli 48 tilaajaa vaan pelkällä musiikkihommalla ollut ja ollut vähän unholassa tämä koko kanava. Monenlaista videoa tässä nyt on tehnyt, ja toivottavasti niistä on ollut iloa monille, ja mä teen tätä pilkesilmäkulmassa tätä hommaa ihan, että ihan huumori mielessä teen näitä videoita, ja toivottavasti tykkäätte näistä, että taksiveskun ajeluja tuossa ja sitten vähän muutakin puuhastelua tässä,
Mutta ei mitään. Uusi sinkku on nyt tuolla tosiaan 6.5. mun syntymäpäivä lauantaina, niin julkaisen sen kunniaksi Aurinkopaneelit tuottaa ton Spotify. Aina kun aurinko paistaa, se mukin menevä auttaa. Lisää ruokaa ja juotavaa se pöytään tuottaa. Tuon Spotifyhin ja se on virallinen julkaisu sinne ja nyt se on jo tuossa YouTubessa jo täällä niin kappale tuolla teillä kuultavissa ja toivottavasti se tuottaa mukavaa mieltä ja nyt on pian 100 tilaajaa tullut siitä lähtien, kun mä oon ruvennut tekemään näitä NS-tube-videoita tässä pienmuotoinen tubettaja ollut tässä nyt koittanut tehdä teidän mieliksi ja omaksi iloksi kaikkia tässä videoita. Minähän en tästä hyödy yhtään mitään vielä, kun ei ole 1000 tilaajaa. Sitten voi tulla jotakin pientä mainostuottoa, jos 1000 tilaajaa joskus pääsee. Että monilla on tuhansia ja miljooniakin tilaajia, että tämä on niin pientä. Mä oon silloin tällöin vähän kuvaillut tässä videota, kun tuntuu siltä ja voisinhan mä tässä niinku päivittäinkin tehdä niinku joku tekee joka päivä videota tuossa ja kertoo koko ajan elämästään, mitä tekee minäkin päivänä, mutta noi taksihommatkin on niin samanlaisia joka päivä, noi kelakyytit, että niissä ei ole paljon eroja sillä lailla, että kyytit on tuossa Kauhavalla ja Seinäjoella lähinnä ja Ylihärmässä ja tässä niinku lähipaikoissa Alahärmässä. Harvoin on Tampereen kyytejä, mutta sitten kun niitä on, niin voisi sitäkin tehdä jonkunlaisen video. Ottakaa Härmän jätkän kanava tilaukseen, jos tykkäätte näistä videoista, niin koitan tehdä lisääkin uusia videoita teille. Se on moro. Mä tulen kotiin väsyneenä taksin ratista. Kissat mua vastassa jo kotiovellaan.